Mr. Mime tulee! Yhdistän puhelun, yhdistän puhelun, yhdistän puhelun, yhdistän puhelun, yhdistän puhelun, yhdistän puhelun, puhdistan puhelun. Kiitos kun soitit Ketchumeille. Meillä ei juuri nyt ole ketään kotona. Se on puhelinvastaaja Pikachu! Mikä Pokemon minä muka olen? Mr. Mime, rajaa Pokemon. Tai niin sitä luulisi. Ai hyvänen aika! Tulkaa lapsoset kyytiin. Minkä takia? Mulla on paljon karkkia. Jee, me tullaan! Mihin me oikein ollaan menossa? Me mennään mettään. Haista paska. What you say? Hän ei sanonut edes nimeä. Ruvetaan panemaan. Minä tulin ilmaiseksi! Niin minä. Pitufin. Saartana! Sinä taidat olla liian nuora, Togepi. Katsokaa tuota naamaa. Vaikea uskoa, että sillä on rutto.